No niin, nyt lähti pyörimään ja täällä on jo hyvin kesäiset tunnelmat täällä Myllyjärven rannalla, niin tästä kun pajamajoista otetaan nämä luukut pois edestä ja ovet auki, niin se on sitten se lopullinen kesän merkki. Ja tässä on tämä penkki näin ja jää kestää, jos kestää, niin kestää ja mitä kestää ja varmaan paikka paikoin kestää, että kohtahan se sulaa, ei sen tarvitse enää kestää. Siellä kulkee liikenne tuolla noin, se autoliikennettä siellä. Minä tulin tähän rannalle 24 vuotta sitten, niin silloin olivat kovaäänisempiä nuo autot, vai onko sitten kuulo huonontunut, niin että kehitystä on johonkin suuntaan tapahtunut, että näin täällä rauhallista on, näin mukavaa.